Tässä videoesitelmässä mä kerron elektrokoagulaatiosta. Elektrokoagulaatio on sähkökemiallinen vedenpuhdistusmenetelmä, joka perustuu elektrolyysiin. Elektrolyysi on ei-spontaanien reaktioiden aikaansaamista sähkövirralla. Ja elektrokoagulaatiota on käytetty esimerkiksi väri- ja lääkeaineiden sekä raskasmetallien poistoon vedestä. Tässä on esitetty kaaviokuva elektrokoagulaatiosysteemistä. Tässä meillä on anodina alumiinilevy, mutta se voisi myös olla esimerkiksi rautaa tai ruostumatonta terästä. Tämä alumiinilevy hapettuu ulkoisen virtalähteen vaikutuksesta alumiini-ioneiksi liuokseen. Hapettumisessa vapautuvat elektronit kulkeutuvat johtimia pitkin katodille. Katodilla vesimolekyylit pelkistyvät vetykaasuksi ja hydroksidi-ioneiksi. Hydroksidi-ionit osallistuvat alumiini-ionien hydrolyysiin. Alumiinihydrolyysituotteet tarrautuvat liuoksessa oleviin kolloidisiin partikkeleihin ja tekevät niistä epävakaita, jolloin niiden koagulointi ja flokkaus onnistuvat. Ja muodostuneet flokit voivat sitten nousta liuoksen pintaan flotaatiolla tai sitten vajota astian pohjalle. Tässä on esitetty anodi- ja katodireaktiot yhtälöin. Tosiaan anodilla tapahtuu metallin hapettuminen ja katodilla metallin pelkistyminen. Sitten anodilla voi myös tapahtua veden hapettumista, jossa muodostuu happikaasua, ja kuten me siitä äskeisestä kaaviokuvasta nähtiinkin, niin veden pelkistymisessä muodostuu vetykaasua. Ja nämä molemmat kaasut voivat tarrautua elektrokoagulaatiossa muodostuviin flokkeihin ja saada ne nousemaan liuoksen pintaan. Ja tätä kutsutaan elektroflotaatioksi. Meillä kun oli siinä kaaviokuvassa alumiinilevy, niin tässä on vielä esitetty millaisia hydrolyysituotteita alumiini-ionien hydrolyysissä muodostuu. Muodostuvat spesiekset on sekä monomeerisia että polymeerisiä. Ja näistä spesieksistä tetrahydroksialuminaatti on kaikista runsain, kun pH on yli 9. Ja miten nämä hydrolyysituotteet sitten epävakauttavat kolloidisia partikkeleita, niin ne kumoavat positiivisella varauksellaan kolloidisen partikkelin negatiivisen varauksen, jolloin nämä partikkelit saadaan koaguloitua ja flokauttua toisiinsa. Sitten toinen mekanismi on sellainen, että ne partikkelit yksinkertaisesti jäävät niin sanotusti vangeiksi muodostuvan hydroksidisaastuman sisään. Menetelmän tehokkuuteen vaikuttavia tekijöitä ovat käytetyt elektrolimateriaalit ja virtatiheys, sitten kuinka kauan sitä vettä käsitellään ja mikä sen käsiteltävän veden pH on ollut alkutilanteessa ja mikä sen veden lämpötila ja koostumus on. Elektrokoagulaation etuja on sen verrattanaalaiset investointi-, huolto-, energia- ja vedenkäsittelykulut. Sitten verrattuna tavalliseen koagulaatioon muodostuvan lietteen määrä on pienempi ja laatu korkeampi. Sitten riippuen käsiteltävästä vedestä kemikaaleja ei välttämättä tarvitse käyttää ollenkaan. Ja sitten tämä prosessi on helppo automatisoida. Sitten haittapuolia on katodin passivoituminen, tarve veden jatkokäsittelylle korkeiden metallipitoisuuksien vuoksi.
Sitten se uhrianodi on tietysti vaihdettava ajoittain, koska se siinä elektrokoagulaatiossa syöpyy sinne veteen. Ja sitten sitä lietettä voi mahdollisesti kertyä elektroreille semmoisessa systeemissä, joka ei toimi panosperiaatteella, vaan se toimii niin sanotusti jatkuvasti. Sitten yhteenveto. Tosiaan elektrokoagulaatiossa ne koagulantit muodostetaan elektrolyyttisesti siinä itse puhdistettavassa vedessä, jolloin niitä ei tarvitse erikseen lisätä. Ja uhrianoneilla käytetään yleensä alumiinia, rautaa tai ruostumatonta terästä, koska nämä ovat edullisia ja helposti saatavilla olevia metalleja. Ja tämä menetelmä soveltuu muun muassa väri- ja lääkeaineiden sekä raskasmetallien poistoon vedestä. Ja tämän menetelmän etuja ovat taloudellisuus, muodostuvan lietteen vähäisyys ja automatisoinnin helppous. Tässä näkyy vielä käyttämäni lähteet.